No niin, lähdetäänpä käymään tuolla mökillä kuvaamassa videota sitä lämmityslaitteesta. Ja, tarkoituksena olisi saada selville, että miksikä se ei puhala. Niin mitataan sitä katkaisia ja sitten katsotaan, onko ne puhalinmoottorisökö, onko ne moottorissa joku vika. Tutkitaan sitä vähän sen. Ja katsotaan, saataisiko se kuntoon. Osia en raskinut alkaa tilaa, oli sen verran arvokkaita kaikki osat. Mitä nyt äkkiseltään, kun se puhalinmoottori maksoi melkein 400. Niin ei niitä huviksen viitti tilata kuitenkaan. Jospa se vika ei olisi siinä. Mutta lähdetäänpä tutkiin ja katsotaanpa mitä sieltä löytyy. Tämä alla pitäisi olla sitten tuo ilmanvaihto. Mikä helvetti se on? Ilmastointi. Jaa, se on tämmönen. Joo, eli... Täältä tulee putket. Suodattimet on näköjään tällä sivuilla. Täällä näkyy olevan kahden relleen kannan lippohojot täällä. Joo, eli tästä me voidaan päätellä, että katkaisija toimii. Se on tämä johtohan sitten tää. Ja nämä johot tulee sieltä, menee tähän. Ja menee tänne katkaisijalle. Eli. Toisin sanoen se täytyy olla tuo puhalin sekä. Joo, ja täällä on nyt sitten nämä vastukset. Ehkä ehejät, ehkä ei. Itse asiassa mä mietin... Annapa tämä takaisin paikalle. Tämähän täällä on, mikä ei nyt toimi. Otetaanpa tämä tuonne alas ja tutkitaanpa tätä lisää.
Nyt se toimii. No niin, pohaaluskin toi. Se oli se sähkömoottori katkaisijassa, ei mitty olla hias. Kakkonen, ykkönen. Moottorin käytiin auki ja käytiin hiilet irti ja ne hiilet tuli jumissa, niin siitä se varmaan johtui tämä, että se ei pelannut. Ja nyt se pelaa. Olemme siis tyytyväisiä. Tämäkin siis korjattu. Ei se pannaan pakettikassaan ja siirrytään seuraavaan. Taas se heitti pellon. Mitä vittua? Joo. Sain jo kuntoon tämän kertaalle, mutta sitten se ei enää pyörinytkään, niin nyt tämmönen vika, että tuolta näkee. Tämä on tinnauksista irti täällä. Täällä. Niin tämä vastuspaketti. Ikäväpä tämä kolo vaan kiinni. Ja tosiaan yläpäässä oli vasemmalla mustapunainen, sitten punainen, valkoinen ja alhaalla sininen. Jes. Käsiitä riisi kuin haavanlehti. Joo, tultiin mökiltä takaisin. Ja tämä video on nyt kuvattuna pari päivää sen jälkeen, kun tulin takaisin sieltä, kun unohtui outro tehdä, kun oli niin perhanaan tympiä. Me ekanakin meni aika, että loppu akut kameroista. Ja sitten kävi semmonen homma, että satoi vettä, niin joutui vähän väliä hyppää ylös, niin panne luukkuja kiinni ja lopettaa kuvaamisen. Ja sitten siinä kävi niin, että tosiaan akut loppukamerosta, niin ei pystynyt niin outroa enää tekemään. Ja eipä kyllä enää huvittanut, kun me purin sen kolmeen otteeseen sen katon auki, että mä sain sen pellaamaan. Ja syyksiä tosiaan paljastui se vastuspaketti, pannaan vaikka tuohon kuvaan. Minkä näköinen se on tuolla nettikaupassa ja se tosiaan löytyi hyllystäkin, mutta se on nyt kolvattuna ja me ostin saman tien siihen niin kuin varaosaan tilalle, niin onpa sitten ainakin pistää vaihtaa, jos se alkaa uudestaan vikoumaan. Ja sitten ostin siihen myös siihen katkaisijan, niin se hehkuu sinne päälle, että siihenkin saapii valoa palaamaan ja pitää se johtojärjestys sitten vielä katsoa siinä vaiheessa, kun käy sitä hehkua laitteita
vaihtaa ne johtojärjestykset oikein sinne. Mutta tämmönen korjausvideo tuli tällä kertaa. Kiitos, että katsoit. Kivasti, että tykännyt. Peukkua kannattaa painaa. Se on kanavalle hyväksi ja tilatakin saa. Ja ei kai siinä. Palataanpa seuraavalla videolla, jos nyt päästäisiin niihin työvaloihin vihdoin ja viimein käsiksi. Että talvi lähestyy. Viime yönä oli jo pakkasta, niin... Niin, ei se auta. Ehkä pitää saada kuntoon talvea. Ei se oo. Kiitos ja hei. Joo, eli tämmönen on se vastuspaketti, mikä siellä oli sillä päällä. Tämä on vähän eri mallinen, tämä on erityyppisesti toteutettu, mutta tämä pitäisi olla käypä varaosa siihen. Mutta takkuta tai vakuuttaa en uskalla antaa, että onko oikea. Mutta me tullaan tämä kokeilemaan sitten jossakin vaiheessa. Todennäköisesti. Se oli tämmöisellä varaosanomerolla siellä. Eli en edelleenkään anna takuut, että onko tämä oikea, mutta tämmöisen mä nyt ostin siihen. Valokatkaisijan lamppu, niin on tämmönen huikean kokoinen 1,2 wattin lamppu 12 voltia. Ja tämä laitetaan kanssanne sitten seuraavalla kerralla paikalle. Voi vittu sattaa vettä. Onpa vitu hauskaa tämmönen vitu vesissä. Just kun oli niinku ajatellut, että nyt on niinku hyvää testailla. Ämpärille kaatamalla. No nyt se heitti taas pelaamasta, saatana. Perkeli.